ja arvoisa yleisö täällä, mitä on tapahtuma alue. Täällähän on tosiaan tuota, jos haluat tätä aluetta tietää, traktori. Täällä on tuo Ford 4-tonninen hybridinen traktori, jossa on peräkärry ja siinä lukee traktori ajettu. Varmaan kauppakuntaan lähes hyviltä, niin sitten voi mennä sinne ja sitä pääsee kiertämään koko alueella. Täytyy vähän katsoa, että milloin se ajaa ja mihin. Siellä on se perinteinen Sampo Ruusinen, eli ainakin 79.